Hei vaan ja Ville täällä. Jatkellaas Deltarunea eteenpäin. Onks täällä muuten vielä jotain tutkittavaa ennen kuin mennään? Ei ollut, mennään sinne. Mennähän sinne vaan. Isompi, isompi bossi sieltä sitten vastaan. I'm the bad guy. Okei. Kokeillaan se ensin ihan tolleen vaan. Tuo viimeinen osu ei osunut kyllä mihinkään. Mitäs mä tein? Mä tein tuolla yhdellä jonkun vahingossa johon muun. Ei se nyt. Musta lääkitä sen muuten, että talk, talk, syy siellä jotain näin. Sitten se on rude. Tää se, mitäs täällä on. Voisi lähettää vaikka tommosen. En mä kyllä kovin montaa tämmöstä. Yks dark campista saada. Joo, saa on aivan älyttömän vaikea noita väistä. Ai ai. Aika vaikea loppuu nuo. Ei. No niin, tää. Ah.
Ja ei oo enää niitä. Hitto, mitä onko oikeesti? Tällähän oli muuten määrityössä tuo heal prayer. Tää on aika hankala tämä bossi, se oli hirveen vaikee tosiaan noita väistellä tossa. Saatko käydä pian niin, että mä en tätä voita tätä taistelua ollenkaan. No loppu oikeesti kaikki. Heals 30 HP. Eikä tässä. Mä tuon saikin jo tolla täällä. Kyllä, vielä mitään, mitä saa kaikille. Heals 45, heals 50, siinä on kaikki mitä on vielä. No close shot, en mä tiedä saiko sillä, mutta... Itelle heittäneet. No niin, sehän menikin. Ainakin musiikki loppu. Nyt se kävi parantaa sitä. No niin. Niinpä niin.
pahasti. Eiköhän sillä aseessa joku nukutusaine, kun se löi, sit se nukahti. Tuo jäi pois ryhmästä. No, ei kai siinä. Is this the fountain? Okay, that's what happened? What happened? I can't see anything. Ah, still on the other calls. Mm-hmm.
The door's locked. Me ei mennä tänne enää. Ei sinne pääsykään. Tonnehan ne silloin meni ja sitten tonne vaatekaappiin ja sitten ne joutu. Kun on kaikki luokat. Oh, ei tänne pääs. Kaikki luokat ei ollut näköjään lukossa. Vähän painelee tollain niinku. Sekin on varmaan computer off. It's a computer. It's desk of... It's you and your brother, Fraser. Okei. Okay. Mikä tuo on? Batteri. Ei, batteri. Joo. Ring, ring. Chris. Puhelin soittelee. Nyt on kävellä ulkona. Mitähän nyt pitää tehdä? No kävellään jonnekin. Library. Library. Okei. Okay. Siellä on joku poliisi. Poliisi. Get off, get off. Okay, get out of the road. Tätä tilata ruokaa. Kaakaata. Joo. Joo, lähet. Pizza. Petsa, eikä pizza. Ais, ees, petsa. Ei sinne pääse. Aha. Kiinnosta jutella se enempää. No niin, lähet. Joo, heippa. Ice me up, ice me up. No niin. Siellä portti. Mä olen täälläkin koti. Okei, okay, joo. Aika tulee vaan mennä nukkumaan. Okei, niin tämä
tämä chapteri loppuu, kun menee nukkumaan. Mä tiedän, onko tässä nyt mitään muuta tekee. Mulla onkaan oikeastaan muuta tässä, kun vaan tämä kokeillaan, mitä tapahtuu, kun mun käsittääkseni mulla ei nyt ilmaiseksi ole, kun vaan tämä eka chapteri. Loppuuko tämä nyt sitten tähän? Ja tietysti saadaan tämäkin päätökseen, jos se loppuu. Mitähän tekee, että nyt se lentää vaan sängystään pois. Riittää sydän. Aika pelottavaa oli tuo. Mihin se ton sydämen nyt vie sitten? Heitti tonne. No ne. Sehän se sitten tekee. Punainen silmä. Okei. Se loppui siihen. Deltarune. Se chapteri loppui siihen. Sitten pitää ostaa koko versio pelistä, jos meinaa jatkaa. Onko näin? Kyllä, vielä tänne. Jatkuu chapterissa 2. Nonne. Se oli siinä. Sitten jos mä painan tosta, niin peli taas varmaan alkaa. Mutta eiköhän siinä ollut sitten... Siinä oli chapteri 1 tästä pelistä. Se mahtui muutamaan videoon. Mä en mitään katsokaa tämmönen videosori, niin näette pelin ensimmäisen chapterin. Että mutta tämä oli tässä ja palaamme asiaan taas jonkun muun pelin parissa. Tätäkin eteenpäin, jos tulee ostettua joskus koko versio, niin vaikka tätäkin eteenpäin, mutta... Voi olla, että jotain muita pelejä tulee lisää jatkossa, mutta palataan taas asiaan, niin ei vaan.